All right. Hyvä duuni, hyvä duuni. Teillähän on ne hanskat pojat kädessä sitten, että... Mä oon ihan pois. 2-1 siniselle. All right. Ja 2-2. Tää on tasasta vääntöä. Ootteko te monta kertaa olette? Ei ole vuosia. No, tää on nyt 5. Tää on 5. Vähän menee kestävyyslajiksi. All right. Tää meni jo. Liikaako nyt? Nyt on Titanien taistelu, kumpi ottaa, kumpi on sitkeämpi. Aika hyvä yllättävä käänte. No niin, 3-2, on se siinä? Vai 5? 5. Okei, selvä. 3-2. Musta sai vielä vähän niinku... Mennään tonne oikeesti. Mahdollisuuden. All right, no niin, siitä lähtee. Nyt on agree kentällä. 3-3. Näki nyt Hermanin ilmees. Alright, onks molemmat kunnossa? Fit for fight. Kunto. Aika alkaa nyt. Siitä oli voimalla. 4-3 ottelupallo. Okei. Hyvä Pasi. Noniin. Oot vahvempi. On tasasta. Meneekö se poikki vai tasoittaako musta surma? Ei pääse tasoittaa. Hyvä. Voiton tuuletus. 5-3. Tää oli paras matsi tähän mennessä tänään. Ainakin pisi.